funktio, p-haku, voi olla aluksi vaikea hahmottaa. Katsotaan hitaasti. Miten tämä tiedon hakufunktio toimii? Avaa valintanauhan välilehti, kaavat. Valitse, solu. H7 ja sitten, lisää funktio. Luokasta, haku, löytyy, tämä, p, haku, funktio. Tarvitaan 4 argumenttia. Ensimmäinen argumentti on, hakuarvo, eli se arvo, jota haetaan. Nyt haetaan solussa G7 olevaa arvoa, joten napsauta solua, G7. Seuraava argumentti on taulukkomatriisi, ja siihen tulee alue, josta haetaan. Kun kenttä, taulukkomatriisi, on aktiivinen, maalaa solut B7C14. Napsauta sitten SAR, indeksi, numero. Siihen tulee numero 2. Se tarkoittaa, että alueen sarakkeesta 2, eli palstasta numero 2. Haetaan etsittävää kirjainta vastaava arvo. Aluehaku on totuusarvoinen argumentti. Siihen tulee epätosi, jos ei haluta likiarvoa tai lähellä olevia vastineita, vaan halutaan tarkka vastaavuus. Nyt on kaikki argumentit annettu. Ja Excel on täydentänyt syntaksin, eli puolipisteet, kaksoispisteet, lainausmerkit ja muut mahdolliset erottimet ja tarkentimet. Voit siis painaa OK, eli Enter. Ennen solun kopioimista, muista lisätä dollarin merkit painamalla F4 solualue, josta haetaan. Täytyy siis kiinnittää. Tarkoituksella tähän harjoitukseen on jätetty pieni virhe hinnastoon. Nimittäin 3 kirjainta eli tuotetunnusta puuttuu. Niitä ei P, haku, funktio, voikaan löytää. Joten tulee virheilmoitus. Täydennä kirjaimet F, G ja H hinnastoon, niin virhe häviää.